mitä? Joo. Vähän tsufee. Chufe. Siinähän se baari on. Shellin bar. Se on autopesukin näköjään. Hyvät soundit tossa pakoputkassa. No ihan täynnä näköjään. Vitjan munat suu kanssa. Siitä vähän V-poweria tankkiin. Lahan ainut V-power-asema mun mielestä. Meitä on tonne autopesu. Pitäisikö? No eiks tää ventoo vähän puhtaammaksi? Joo. Ihan tarpeeksi pois tän varmaan tosta, kun kattoo tot konepeltiin. Jätä ton punton viereen. No riippuu mihin toi mamma on menossa. Mikä siellä on? Jättipitkä Drivers Dog 490. Käy vetää tollasen turpaa. Joo. Nytkö on kaikki? Joo. Taas pääsee liikkumaan, kun ilmaa renkaassa. Vittu. Kansan autolla.